No niin, tervetuloa tunnille. Ja Kiitos. Katsotaas, täällä näkyy vähän meidän teema tänään. Puhutaan siis vapaa-ajasta ja liikunnasta. Ja mä laitoin nyt tähän ihan tällaisia yleisiä kysymyksiä. Voidaan vähän katsoa siitä, sitä niin kuin monella tavalla. Ja sä voit, ei tarvitse miettiä sitä, että minkä tasoinen repliikki voi olla, sä voit puhua ihan omalla tavallasi. Ja sieltä tulee näköjään, Tanisora tulee vielä mukaan. Niin kuka tulee? Tuleeko sieltä joku? Tuli, joo, Tanisora tuli vielä mukaan sinne, niin hän saa vielä äänen tuolta päälle. Tervetuloa mukaan. Tehdään sellainen lämmittelytehtävä tänään, että tässä on nyt sanoja ja nämä sanat liittyy jollakin tavalla liikuntaan. Sä saat valita sanan, jonka haluat, ihan mikä sana tahansa, ja tästä sanasta tee jotakin, kerro jotakin tämän sanan avulla. Ja ehkä kuka haluaa aloittaa? Haluatko Valentina aloittaa? Joo. Minkä sanan valitset? No voi liikkua. Joo. Se tarkoittaa, että sinä ei istu kuin sohvaperuna, vaan liikunta. Liikunta, no jo paljon aikaa. Voi urheilua, voi kävelyllä ulkona, voi mitä vielä, no erilaisia. Puida ja tanssia. Kyllä, joo, voi olla. Monenlaista. Se voi olla urheilua, kävelyä, ulkona, uida ja tanssia. Miten sä itse liikut? No, minä pidän kävelimisestä. Sitten mitä vielä? Oi, en muista mitä. Se on nopeasti kysymys. Ja joskus menimme uimahalliin. Joo, toi on aika suosittu toi uimahallissa käyminen. Mä tiedän, että tosi monet tykkää käydä uimahallissa. Onks nyt ikävä juttu, nyt koronan aikana ei voi mennä uimahalliin samalla tavalla kuin normaalisti? Joo, meillä on toimia. Aha, joo. Toimia. Joo. Joo. On käytössä. On käytössä. Joo, siellä vaan täytyy sitten olla varovainen. Joo. Joo, okei, hyvä. Valentinan sana oli liikkua. Entäs Iina, minkä sanan sä valitset? Voin valita harrastaa. Tai kuntosali, tai treeni, koska se on yksi aihe. Joka tiistaisin menin lumba tunnille. Siis minä harrastan zumba. Tunnit on kuntosalissa. Ja se auttaa laihtoa. Siksikö menet sinne, että sä haluat laihtua? No joo, ja tosi hyvä fiilis tunnin jälkeen. Joo, tulee tosi hyvä fiilis. Kenelle sä suosittelisit zumbaa? Kaikille. Meidän ryhmässä on kaikki ikäisiä. Naisia. Joo.
Ei miehiä. Ei miehiä. Ai jaa, okei. No, ehkä miehet eivät halua. Ehkä, voi olla. Joo, eli siellä on. Mutta toimiiko Zumba-ryhmät nyt myös koronan aikana fyysisesti, vai onko siellä joku rajoitus, kuinka monta sinne saa tulla? No, nyt meillä on pieni loma ja ei ole tunteja, mutta viimeinen kerta opettaja jakaa ryhmää kahteen puoleen. Mm. Joo. Koska ei saa olla ryhmässä enemmän kuin 10 ihmistä. Joo, joo. Eli opettaja jakoi ryhmän kahtia, voi sanoa. Kahtia. Mm-hmm. Joo. Ryhmässä saa olla enintään 10. Joo. Ja okay. Nyt meillä on loma ja katsotaan, mitä tapahtuu tammikuussa. No niin, joo. Loma on myös, se kuuluu meidän tämän päivän teemaan. Katsotaan, jos ehditään puhua vielä siitä lisää, mutta kiitos Iina. No sit mä kysyn Nisha sinulta. Mistä sanasta sä haluaisit puhua? Mm. Ehkä haluan pelätä. Okei. Okay. Mm. Voinko valita sama sana tai eri? Toi on hyvä sana, toi pelata. Sano, puhu vaan, mitä sulle tulee, mitä ajatuksia sulle tulee mieleen sanasta pelata? Onko pelata joku peli? Joo. Joo. Mä harrastan pelata koripalloa. Aijaa. Mutta valitettavasti Suomessa talvella ei ole mahdollista. Niin. Mä tykkään ulkopeliä, mutta kotimassani se on aina se on mahdollista pelata ulkopeliä, mutta valitettavasti Suomessa vain kesällä vain pelata. Ja mä usein mä pelaan koripalloa, sulkopalloa. Hmm. Kumpi on parempi, koripallo vai sulkapallo? Mun mielestäni koripallo on parempi. No. Joo. Se on hieno laji, se on älylaji, mä ajattelen, kun on, se vaatii sellaista niin kuin älykästä strategiaa, että siinä pelissä onnistuu hyvin. Oletko sä pitkä? Kuinka monta senttimetriä pitkä sinä olet? En tiedä senttimetri, mutta se on 5.3 inch. Mitä? Jalka? Vai onko se? Joo. Joo. Mäkään en osaa vaihtaa niitä, mutta joo, se on totta, koska jos kotimaassa on eri systeemi, niin joo. Niin, joo. Mun poika pelaa koripalloa, niin siksi. Mm-hmm. Se on, mä tykkään, se on hieno laji. Joo. Hienoa. Hyvä, kiitos. Kiitos Nisha. Sitten mä kysyn seuraavaksi Tanisora. Kerrotko? Joo, mä kerron harrasta. Joo. Joo, harrasta. Minä harrastan jumpaa. Paljon liikunta. Okei. Okay. Joo. Joo, okei. Eli jumppa voisi olla sun sana ja sä harrastat paljon liikuntaa. Kuinka usein sä harrastat liikuntaa? Joo, usein minä aina joka päivä aamulla. Yksi tuntia. Yhden tunnin, joo. Se on, minä suosittelen samaa kaikille. Se olisi tosi hyvä, jos joka aamu, mä katsoin, että se, jos haluaa elää terveellistä elämää tai tervettä elämää, niin se auttaisi tosi paljon. Stressitaso on matalampi, jos joka aamu yksi tunti harrastaisi liikuntaa. Se on tosi hyvä juttu.
Okei, hyvä, kiitos. Kiitos Tanisora. Entäs Tuivy, mikä sana sopisi sinulle? Harrastan liikuntaa. Minkälaista liikuntaa? Toi muuten toi laji on se, että mikä tyyppi. Mikä on sun laji? Haluan jooga, koska koronan takia en mene vapaakeskusten. Sitten liikun kotona joka päivä illalla. Joo, kotona joka päivä illalla. Ja harrastatko sä joogaa? Joo. Kotona? Joo. Katsotko sä videoita YouTubesta tai osaatko Joo. itse? Joo, siellä on paljon videoita YouTubessa. Siellä on oppitunteja. Joo, kyllä. Onko sulla joku, onko se astanga-joogaa tai jotakin, minkä tyyppistä joogaa sä harrastat? Asanas-jooga. Joo, okei. Se on, mä ajattelen, se on vaikea. Ei ole helppo laji. Ei vielä, koska valita helppoa. Joo. Talo. No. Joo, okei. Kuinka kauan sä olet harrastanut joogaa? Pari vuotta. Joo. Eli sinä olet jo spesialisti. Ei spesialisti. Joo, mutta osaat jo. Hyvä. Hienoa. Kiitos. Kiitos Tuivy. Ja sitten mennään tänne vähän eteenpäin. Otetaan pieniä tilanteita täällä. Ja nyt otetaan vaikka Valentinalle. Valentina, sä saat tällaisen situaation tilanteen, että lääkäri sanoo sinulle, että sun pitäisi liikkua enemmän kuin sä nyt liikut. Mitä sä sanot lääkärille? Mitä puhut lääkärille? No, minä voin sanoa kiitos neuvosta. Minä ajattelen samaa, että tarvit pitkä aikaa liikuntaa. Se on Joo. hyvä laittoa ja ei lihaa tule. Joo, on hyvä. Voi olla vaikka laihtua, Joo. tai sitten voi sanoa, että on hyvä laihtua, tai on hyvä pitää itsensä kunnossa. Joo. Voisitko sanoa näin? Joo, se on hyvä laihtua ja pitää itsensä kunnossa. Joo. Se on Joo. totta kai. Joo, joo. Hyvä. Onko kaikki? Minä luulen, se on riittää. Joo, hyvä. Se on ihan hyvä. Selvä. Kiitoksia. Kiitos Valentina. No sitten taisi olla Iina Kakkonen. Sä olet menossa nyt Zumba-tunnille, mutta se on peruttu, koska sun Zumba-opettaja on sairas. Sä olet tietysti vähän surullinen. Ja sitten se on ehkä sihteeri, joka soittaa sinulle. Niin mitä sä sanot? Voi, harmi. Ja se on tosi surullinen uutinen. Mutta toivon, että opettaja on Tervehtyy. Tervehtyy.
Ja haluaisin vain kysyä, milloin meillä on korvaustunti? Hyvä, joo. Toi on hyvä sana. Milloin meillä on korvaustunti? Eli koska sä olet maksanut joogatunneista, niin sä varmasti haluat saada sitten korvaustunnin myöhemmin. Hyvä, kiitoksia. Diina, sä olet saanut uuden idean, sä haluat alkaa harrastaa lentopalloa. Ja sun työpaikalla on joukkue. Mitä sä sanot? Hei, hirveästi haluan teidän liittyä teidän lentopallojoukkueeseen mukaan, mutta en ole liian pitkä. Onko se mahdollista, että kuitenkin minä voin olla joukkueen jäsenenä? Kuitenkin liittyä joukkueeseen, mä sanoisin. Tässä se toimii ihan hyvin, että olisiko mahdollista. Mä laitoin puhekielellä lentopallo on lenttis. Lenttis. Haluan liittyä teidän lenttisjoukkueeseen, mutta mä en ole kovin pitkä. Olisiko mahdollista kuitenkin liittyä tähän joukkueeseen? Joo. Toisaalta minä olen. Toisaalta minä olen hyvä miten sanoa, prygyti inat tidät, miten on hyvä. Tietäks Inna tai Valentina sanan? Olen hyvä. Hyppyä. Okei, eli mä olen, sä voit sanoa, että joo. Joo, mä olen hyvä hyppäämään. Tai sitten sä voit sanoa, että mulla on hyvä ponnistusvoima. Ja lisäksi minulla on hyvä ponnistusvoima. Niin. Joo, vaikka sä olet vähän lyhyt, niin ei haittaa, koska sulla on hyvä ponnistusvoima. Joo. Hyvä, hienoa, kiitoksia. Kiitos, Diina. Entäs Tanisora, nyt sä olet menossa kuntosalille. Joo. Ja sä haluat ottaa, sulla on kuntosalikortti, mutta sä haluat ottaa sun ystävän mukaan. Sun ystävä haluaa testata tätä kuntosalia. Mä olen kuntosalilla töissä. Mitä sä sanot? Hei, minulla on kaveri, joo, hän haluaa täällä testi. Juhuden päivän ja saanko tuoda mun kaveriita? Saanko tuoda mun kaverin mukaan? Joo. Onko täällä on tämä mahdollisuus? Hyvä, joo. Joo. Aika monella kuntosalilla on tämä mahdollisuus. Onko täällä tämä mahdollisuus? Se on oikein hyvä. Kiitos. Kiitos Tanisora. Sitten taitaa olla vuorossa Tui Vu. Ja otetaan sulle tämä. Sä olet myös kuntosalilla, mutta sä et osaa käyttää jotakin kuntosalilaitetta ja sä tarvitset apua. Mitä sä sanot? Hei, anteeksi, voisitko opettaa minua, miten kautta kuntosalin laitetta? Miten tätä kuntosalilaitetta käytetään? Voisitko neuvoa esimerkiksi? Joo. Haluatko lisätä vielä jotakin? Sä voit sanoa esimerkiksi, että en osaa tai en ymmärrä, mutta toi riittää kyllä. Joo. Voi soittaa minulle Tui.
Joo. Kyllä, sekin käy. Joo. Okei. Se on hyvä. Kiitoksia. No vielä täällä on muutamia tilanteita ja mennään takaisin tuonne alkuun. Täällä on kuntosalihommia aika paljon, mutta nyt Valentina, sulla on kaveri. Joo. Ja sä haluaisit ehdottaa jollekin sun kaverille sopivaa liikuntaa. Sä tunnet tämän kaverin ja sulla on idea. Vaikka minulle. Minä en liiku tarpeeksi, niin mitä sä haluaisit ehdottaa? Ну, Мария, haluatko sinä ratkaista hevosella? Ratkaista hevosella. Se on tosi hyvä harrastus. Se on mukava ja ulkona se on hyvä henkilö. Ja toinen, haluatko sinä lentää ilmassa, vai mikä voi sanoa? Joo, olisiko se niin kuin, tarkoitatko jotakin tällaista purjelentoa, tai tarkoitatko, että hypätä lentokoneesta alas? Hypätä lentokoneesta. Joo, haluatko sinä kokeilla laskuvarjohyppyä. Haluan tehdä kaikkia. Joo, se on tosi hyvä. Minä tiedän, että sinä tykkäät ratkaisesta. Kyllä. Tiedän, että sä tykkäät ratsastaa. Jep. Joo. Kyllä, ja myös tykkäisin kokeilla laskuvarjohyppyä tai purjelentoa. Kaikki sopii, se kuulostaa hyvältä. Kiitos ehdotuksesta, mä haluan kokeilla. Joo, kiitos. Okei, entäs Dina, täällä on nyt, sä olet nyt kuntosalilla, mutta sun kuntosalikortti ei toimi. Sä kävelit 5 kilometriä kuntosalille ja nyt sun täytyy kävellä kotiin ja sä olet vähän vihainen, koska sä olet maksanut. Mitä sä sanot? Että kenen lentin sanon? Sä soitat, joo, mä olen vaikka virkailija siellä kuntosalilla. Hei, huomasin, että minun kuntosalikortti ei toimi. Miten se on mahdollista? Minä maksoin tästä ja on se voimassa vielä. Miten se on mahdollista? Oletko sinä paikalla tai missä? Miksi minä en voi päästä sisään? Minä kävin 5 kilometriä jalkaisin ja en voi harrastaa, joten voisiko sinä tarkistaa, miten minä voin kuitenkin tänään. Joo, voisitko sä tarkastaa, miten mä pääsen heti tänään sinne? Heti tänään. En halua takaisin 5 kilometriä ilman tuntia. Tai treeniä. Ilman treeniä palata kotiin. Joo. En halua kävellä tai palata takaisin kotiin ilman treeniä. Se on ihan hyvä. Joo. Sä kuulostat ihan aidon vihaiselta. Kyllä. Hyvä. Eli se ei toimi, miten se on mahdollista. Se on voimassa. Mä tiedän varmasti, miksi mä en pääse sisään. Miksi mä en pääse sisään. Se on hyvä verbi siinä. Ja mä kävelin 5 kilsaa. Ja haluan heti sinne tänään. Hyvä, kiitoksia. No sitten otetaan Nisha, sun vuoro. Nisha, sulla on liikunta, joku liikuntapaikka. Mikä liikuntapaikka sulla voisi olla?
Täytyykö minä valitse jotain? Joo, sä voisit ideoida, onko se uimahalli, onko se kuntosali, onko se joku tanssikoulu? Mä tykkään tanssista, ehkä tanssikoulu. Joo, okei, okay. Otetaan tanssikoulu. Sulla on tanssikurssi tanssikoulussa ja sä maksat, se on kallis kurssi, mutta ei ole hyvä. Sä olet tyytymätön ja sä haluat lopettaa tämän tanssikurssin. Mitä sä sanot? Hei, mä en halua jatkaa tämä tanssikoulu. Se on tosi, ei ole tosi, mä en ole tyytyväinen tästä, ja tyytyväistä tästä. Kun mä katsoin teidän videomainoksissa, se oli niin hyvä, mutta kun mä kokeilin itse, se ei ole niin, mikä se on, satisfactory, mikä se on? Joo, se ei ollut niin, kuin niin tyydyttävä tai se ei ollut niin, sä voit sanoa vain, se ei ollut niin hyvä. Tai no, se sitten ole, se tyydyttävä on ihan hyvä sana, mutta se on aika pitkä. Mä luulen, että parempi. Joo. Onko teillä muu opettaja, tanssiopettaja? Tai, jos ei, mä haluaisin lopeta heti. Mä haluaisin lopettaa heti. Joo, oikein hyvä. Tosi hyvä vastaus tässä. Ja hyvät perustelut. Eli en ole tyytyväinen tähän, kun mä katsoin teidän videomainosta. Se oli niin hyvä, mutta kun mä kokeilin sitä, se ei ollut niin hyvä tai se ei ollut niin tyydyttävä. Ja tossa sä voisit vaihtaa sanan yhtä hyvä. Tarkoittaa sama hyvä kuin siinä videossa. Onko teillä muita tanssinopettajia? Jos ei, mä haluaisin lopettaa heti. Kiitos. Sitten on vuorossa Thuy Vy ja sitten sulla on taas kuntosali tässä. Sä unohdit jotakin sinne kuntosalille ja sä haluaisit saada takaisin. Se voi olla rahapussi, lompakko, kassi, joku lenkkikengät. Mitä sä sanot? Voi harmi. Unohdit laukun kuntosalille. Muuta on kotona. Sitten mene kataisin kuntosalille. Nokia laukun. Joo. Haluaisitko sä kysyä virkailijalta, jos sä soitat virkailijalle, niin mitä sä sanot, jos sä haluat kysyä, että onko mun laukku täällä? Soitan kuntosalille ja kysyn. No näetkö jota laukun sale ups. Joo, se on hyvä. Salilla tai salissa. Joo, näetkö jonkun laukun salissa yksi? Joo, se on hyvä kysyä, soittaa ja kysyä ensin, että sä et kävele turhaan kuntosalille. Joo. Hyvä. Selvä, kiitoksia. Ja sitten otetaan vielä, saivatko kaksi kertaa kaikki sanoa? Oliko kaikilla puheenvuoro? Tanisora, Dina. Mitä? Tuivy. Saitteko kaikki?
Ei, minulla on vielä yksi kello. No niin, Tanisora ei ole vielä sanonut. Hyvä. Eli otetaan sinulle tämä. Tämä on hyvä. Tässä on tällainen tilanne. Sä mittaat vähän vyötärön ympärystä ja sä puhut ystävän kanssa. Niin mitä sä sanot? Joo, minä puhun. Anteeksi, kaveri, voisitko nähdä minulle? Tai, joo. No, mikä on minun liha? Anteeksi, miten puhutetaan? Sä voit sanoa laiha on niin kuin ei paljon kilogrammoja ja lihava jos on paljon kilogrammoja. Niin molemmat sopii tähän. Joo, voisitko nähdä tai tässä sä voisit sanoa voisitko mitata kuinka laiha tai lihava minä olen. Joo. No nyt sä katsot, että vau, on 10 senttimetriä vähemmän kuin vaikka yksi kuukausi sitten. Mitä sä sanot? Joo, on. Mitä on tapahtunut? Kilogrammoja on mennyt pois ja senttimetrejä on mennyt pois. Muistatko sanan? Joo, se on laihtua. Laihtua. Joo, sä voit sanoa, että mä olen laihtunut. Mä olen laihtunut. Se on positiivinen asia. Mikä sitten on, jos on tullut lisää kilogrammoja? Muistatko sen sanan? Se on lihoa. Eli se ei ole niin iloinen asia, jos katsoo, että on tullut lisää kilogrammoja, mutta sitten voi sanoa, että mä olen lihonut, vaikka lihonut 1 kilon. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten tämä, jos haluaa mitata. Kuinka monta senttimetriä vyötärö? Tämä on vyötärön ympärys tässä. Vyötärö. Laitetaan tuohon. Hyvä. Hei, kiitos kun olitte mukana. Tuleeko nyt jotakin ajatuksia tai haluatko kysyä jotakin tästä teemasta? Nyt puhuttiin liikuntaharrastuksista. Teillä oli sanoa helppo laji. Mikä se tarkoittaa laji? Laji. Joo. Kuka tietää, mikä on laji? No, laji, liikunnan laji. Joo. Se voi olla. Mitä Dina ajattelet, mitä lajeja voi olla? No, tyyppi, onko? Joo, tavallaan tyyppi. No, esimerkiksi? No esimerkiksi. Uinti. Joo. Uinti. Käveleminen, liikunnan, liikunnan laji ei voi olla uinti. No, eli harrastusten lajit ehkä. Voi olla, mutta voi olla myös, jos sä olet kukkakaupassa, niin siellä voi olla orkidea, siellä voi olla päivän kakkara, siellä voi olla ruusu. Nekin on myös lajeja, mutta jos on liikunta, niin sitten uinti, kävely, koripallo, lentopallo, kuntosalilla käynti, kaikki tällaiset. Lontama. Joo, se on yksi kukkalaji. Joo. Joo, kyllä. Ai. Hyvä, kiitos. Selvä, kiitos, ymmärrän. Joo, kiitos kysymyksestä Valentina ja kiitos kaikille, kun olette mukana. Tunti alkaa olla lopussa. Mä toivotan teille oikein mukavaa loppuviikkoa ja hyvää joulun odotusta. Nyt on vielä
Kiitos samoin. Kiitos samoin. Viikko joulu. Kiitos teille. Nähdään taas. Moi moi. Nähdään. Moi.